Sä toit mun iltapäiväajelulle kotiisi, annoit ensimmäisen pusun vasta silloin keskellä kirkasta päivää omassa eteisessä. Kauhea kielimokkelo. Miltä tuntui? Ihanalta. Oikein paljon tervetuloa Järvikylään ja astu meidän tarinaan on tämän jakson nimi. Totta tosiaan meidän tarinaa ja siinäpä sitä tarinaa on. No niin, kato, me ei olla ihan eilen synnyttyä teerenpoikasia, eli tässä on niinku elettyä elämää takana. Ja me onneksi me tavattiin vanhemmalla iällä, koska me saatiin ne vanhoissa suhteissa, me harjoitellaan ne huonommat puolet meistä, jotta me löydetään siinä tässä hyvässä suhteessa sitten se oikea minä, joka on korjaantunut jo niistä lommoista, mitä vanhoissa suhteissa ollaan saatu. Kuulostaa hyvät vanhoissa suhteissa. No niitähän on ollut. Eli meillä on siis monia suhteita ennen toisiamme ja ollaan niin vanhoja. Kuka on puhunut? Sä vaan omasta puolestasi, vanhuus. Mut hei, ensinnäkin ihanaa, että olette ottanut meidän kanavan tilaukseen. Kyllä. Ja siitä me ollaan tosi onnellisia. Ja meille tuli tää idea siitä, että nyt kerrotaankin vähän meidän tarinaa, että ketä me oikeasti ollaan. Et osa teistä varmaan on seurannut meitä ja vähän tietää meidän tarinaa jo ehkä tuolta jostakin somesta ja palstolta. Mutta me halutaan ihan kertoa, että ketä me oikein ollaan. Mm. No kuka sä nyt sit oikein ole? Ketä me nyt ollaan? Mä otan kahvihörppu, alkoi oikein sieltä kuivaa. Äiti 2019 lukee. No juu, eli olen äiti 2019. Minulla on ihana tytär Donna. Se on täällä toisellakin puoleen rakas, sun ei tarvi sitä kääntää. Meillä on ihana tytär Donna, joka syntyi kesällä 2019 kesäkuussa. Ei ollut ihan yksinkertainen juttu, tekemiseen meni aikaa 3,5 vuotta. Joo. Eli se ei tullut tupsahtanut ihan sillä niin kuin Manulle illallinen. Joo, totta. Me halusimme vauvaa jo, olimme valmiita vauvalle 2015 tammikuusta asti. Ja minähän tuli vasta sitten 2018 syyskuussa raskaaksi, eli yli 3,5 vuotta meni. Et saimme tiedon hänestä ja hän oli saanut alkunsa. Mutta mä luulen, että tässä tarvii niitä kulmia vähän hioa tässä meidän suhteessa 3,5 vuotta, että me oltiin valmiita tähän pieneen lapseen. Se meinaa teki ihan hyvää. Joo. Ja siis meidän tarinaa voitaisiin lähteä muutenkin pilkkomaan pikkusen alusta ihan sillain niin kuin ehkä kiinnostavimpia paloja, että mikä on Aki ja Rita ja miksi me ollaan tässä tänä päivänä ja meillä on niin kuin Tube-kanava ja meidän yritys ja YM. Niin mistä me aloitetaan? Me aloitetaan vuodesta 1999, kun mä menin mun kaverin kanssa kilpa-aerobi kreeneihin tyttöjen kanssa hyppimään ja mä tapasin Ritan vuonna 1999. Jostain kumman syystä meidän tarina ei alkanut vielä silloin. Ei todellakaan. Minä en ainakaan ajatellut Akimannisesta yhtään mitään. Itse asiassa mäkin olin niin kuin omalla taholla suhteessa. Sinulla oli parisuhde meneillään. Parisuhdetta? Parisuhdetta meneillään. Niin. Mutta vuosien ajan siis olemme aina tienneet toisemme todella nuoresta asti, sieltä parista kympistä ja alta minä olin silloin. Mutta me ollaan oltu tahoillamme pitkissä parisuhteissa ja tapailtu sitten tuolla nähty salilla mennen tullen heitetty pari sanaa ja sillä tavalla tiedetty toisemme. Me ollaan siis molemmat täällä Porissa asuttu ja koko tämä nuoren aikuisuutemme, niin tämä on pieni kylä. Täällä kaikki kyllä tuntee toisensa, tietää jollakin tavalla toisensa. No 2012 sitten sä aloit jotain lähestyä. Hypätään siitä 10 vuotta eteenpäin, 2009 vuoteen, kun ai niin. Mä olin taas kerran sinkku siinä sitten ja maailma vei vähän hurlum heitä, mentiin ohutta yläpilveen. Porschesta ei näkynyt kuin takavalot. Mulla on ollut aina autot ja moottoripyörät lähentä sydäntä ja elämä on ollut mahtavaa.
Mä oon nauttinut tästä elämästä todella paljon. 2009 oltiin poikien kanssa Alaniassa ystävien kanssa ja mä siihen pojille sanoin, että se Rita Niemi muuten, se on ihan mun tyylinen nainen, että se on mun tuleva puoliso 2009. Heti perään jälkeen 2012 mä pääsin halaa häntä kadulla, kun hän oli valmistautumassa yksi isompiin aerobikkisoihin. Oliko EM vai MM-kisat? MM-kisat. Ja hän ihmetteli, että miksi toi pukumies, mä tein silloin virkatehtävä OP Pohjolassa, miksi pukumies halaa häntä kadulla. Ja mä niin jätin lämpimän jäljen häneen ja laitoin samana iltana viestiä hänen työsähköpostiin, mihinkä hän ei ikänä vastannut. Minä en ikinä ole sitä katsonut. Joo. Sitten heti perään 2013 joulukuussa me sitten tavattiin. Ja sit me luettiin... No heti perään 2013... Nyt sä vähän skippasit näin. Siis 2013 syksystä sä pommitit mua viesteillä. Niin se, mä sain ja kolme viestiteltiin, kertaa viestiteltiin, joo. Niin mä sain ne pakikki kolme kertaa. Siis hän oli löytänyt jonkun Johanneksen, mikä se oli, joku ruotsinsuomalainen hieno viimeisen päivän hieno kolli, oli vienyt hänen sydämessä Helsingissä. Ei ollut vienyt mun sydämessä. Mä ajattelin, että kyllä tää homma meni karille sitten. Mutta sit mä kirjoitin vielä yhden viestin, sit seuraavaksi kun nähdään, niin hypätään sit yhdessä pääerään seuraavaksi. Mä ajattelin, että ei sitä ikänä tuu enää, se meni siinä sitten. Reisille se homma, mutta älä sanokaan heti perään, siinä sit me eksyttiin. Hei, vaikene, mä tiedän, mä muistan kaikki niin paljon paremmin kuin sä details. Naiset on paremmat näissä. Elikkä siis siinä meni sitten vielä, kun mä Akil kirjoitin, että kuule, että mä en nyt tuu sun kanssa syömään, vaikka mä olin jo eka vähän luvannut, koska nyt tapailen toista ihmistä. Olisit sä silti voinut tulla. Sanotaanko, että mä olin siinä kohtaa elämääni semmoisessa tilanteessa, että mulla oli oikein tullut mun pitkä parisuhteen jälkeen, mitä mä olin ehtinyt siinä sinkkuna olemaan, niin mulla oli vihdoinkin löytynyt se olotila, että mä en tiedä, halu ketään, mä en tarvi ketään. Ja se oli tosi hieno tunne, niin kuin, että ei mun tarvi niin kuin olla kenenkään, koska musta on ihanaa täällä kotona, niin menen yksin nukkumaan, en tarvi niin kuin ketään kattella. Ja mulla oli semmoinen hyvä tasa, semmoinen rauhallinen olotila. Mä en todellakaan halunnut mitään säätöä. Joo. Yhtään enää elämääni. Ja sit hän halusi mua, että mä halusin olla rehellinen. Se oli sitä vaihetta, kun mä ihan oikeasti halusin aina niin kuin olla rehellinen. Ja mä kirjoitin, että mä en sun kanssa tuu syömään, kun mä tapailen yhden. Ja sit hän, että ok, mennään joskus sitten, hypätään yhdessä pääedeen. Siitä meni tasan kuukausi, niin me sattumalta tavattiin porilaisessa yökerhossa. Ja vaihdettiin siinä sitten pari sanaa ja mä sanoin heti Akille tuona, niin tiedäksä, katsoko, mulla on vähän ennakkoluuloja sua kohtaa. Johka mä sanoin sitten, että kyllä se on nyt semmonen juttu, että kerran sä ne ennakkoluulos kaatu paikalle. Sä et tiedä, kenen kanssa sä oot puhut. Et sä et tunne minua, kun sä et ole juurikaan mun kanssa ikinä sanaa vaihtanut, hei tuttuja oltiin. Ja sitten mä niin kuin ajattelin, ettei se tervekätinen mies naista kaipaa. Niinpä, voi kumpa olisitkin noin aina ajatellut. Niin, sitten kumminkin niin hän käänsi mulle siinä selä. Keskeen keskustelu, kun hänellä oli varmaan vähän vauhti päällä, oli korkokengä sen verran vinos, niin oli vähän aurauskulmat sojos. Hän käänsi selä ja mä aloin, minulle ei selkää käännetä, mä lähdin saman tien siitä tulos siitä vaan. Mutta tarina jatkuu niin, että hän seuraavana sunnuntaisena kauniina talvipäivän aamupäivänä kirjoitti minulle Facebookissa viestiä, että hei, että oli tosi kiva törmätä eilen illalla ja meidän välillä oli semmoista kivaa värinää ja lähtisiks kato oikein teiköveli kahville, että hän vie sun ajeluun, talvipäivän ajeluun. Ja mä katsoin, kun just oli sit mennyt pikkusen pitkäksi yö, mä olin aivan kuollut ja kirjoitin sitten, että voi että näkisit mun yö, että mä oon ihan räjähtänyt jotain tällaista. Hän vastasi mulle, että ei mitään, hyppää suihkuun, saat 2 tuntia aikaa laittautua, niin hän tulee hakee sun. No sit mulla tuli se heikko hetki ja sit mä niin kuin latasin mun osoitteet ja puhelinnumerot Akille. Ja sit hän tuli minuun hakemaan ja sittenhän me ajeltiin muutama tunti ja juteltiin. Ja se oli se käänteentekevä hetki. Ensimmäinen asia, mä sen verran, ennen kuin sä menet käänteentekevään hetkeen. Mitä mä sanoin tällä tytön? Et mä en tarvi sulta pikkuhousia. Mä tarvi sun elämässä. Ja se oli se, mitä mä ajattelin, että jos se siihen kaatuu, niin saa hypätä vaikka vauhdissa. Ja mä ajattelin, damn! Ja onneksi...
Ummerista menee ovet lukkoon siellä. Mä ajattelin, että voi ei, ne pikkuhousut olisi ollut kiva antaa. Olisiko se antanut? No, vitsinä. Mut joo, niin? Totta tosiaan. Sitten kun mä niin kun vihdoin hänen kanssaan niin kun sitten eksyin treffeille, niin sitten mä huomasinkin, että mun ennakkoluulot Akista silleen vähän mureni, ja hän oli mun mielestä kauhean tämmönen syvällisesti ajatteleva, ja meillä oli hienoa keskustelua, ja sittenhän me huomattiin, että kyllähän tässä vissiin joku kemiakin vähän toimii, että kyllähän se on semmonen, mitä mä aina sanonut mun ystävillekin, että Jeesus auti, sä tiedät, kun se osuu ja uppoo, ja sit sä tiedät, kun se ei osu ja ei uppoo. Mm. Että se on semmonen vaan semmonen tunne, tiedäksä, kun sä tiedät, että ai Jeesus auti, sun ei tarvitse miettiä mitään muita, vaikka sulla olisi 700 säätöä meneillään, niin sä tiedät, kun se yksi kolahtaa. Ja jos se yksi kolahtaa yli muiden, niin minkä hemmetin takia ihmiset tyytyy siihen toiseksi parhaimpaan? Niin tää on se, mistä mä ainoa koittanut niin pitää kiinni. Ja sitten oli heti se, että saman tien mä halusin tehdä, kun mä sain nyt nalkkiin se Ritaniemessä, sitä mä olin jaakannut elämäni, niin saman tien mä halusin tehdä kaikille muille säädöille selväkseen, että tää oli tässä. Ei yhtään enää viestiä, ei yhtään mitään. Et nyt mä oon tavannut ihmisiä. Mä kirjoitin kaikille saman tien, ketä mä olin treffaillut tai säätänyt. Mä tai... muistan, koska mä oon istunut vastapäät tässä Aki keittiöpöydän äärellä, kun hän laittoi, sit kun tuli aina joku mieleen, joku laittoi, ai niin tääkin. Ja mä ajattelin, ai kauheet, kuinka monta näitä vielä tulee. Oli sen verran, kun on käännetty kantoja. Mut kyllä mun täytyy sanoa, että olihan mäkin ehtinyt siinä itekseni asustelemaan ja olemaan. Et ihan sama täällä, että tuli ihan puhelu ja tuli viesti. Ja sitten yhdessä laitettiin. Sitten oli yksi sääntö meillä. Meidän parisuhde oikeasti, mä tajuttiin, että nyt tää niinku alkaa. Ja me ihan oikeasti halutaan tutustua toisiimme. Ja rehellisesti, puhtaat pöydät. Meidän puhelimet, niissä oli äänet päällä. Ja ne olivat näin, oikein päin siinä pöydällä. Kyllä. Niitä ei niinku jemmailtu mihinkään ja puhelimet äänettömällä jossakin povitaskus eteisessä. Mm. Et se oli niinku se ensimmäinen sääntö, ihan vaan vinkki sinne sullekin, joka tutustut uuteen ihmiseen, niin herää epäilys, jos se puhelin ei ole ikin päällä ja se jossakin jemmassa. Kyllä. Et se oli niinku semmoinen, että sitten kerrottiin, että tämä oli tämmöinen juttu, tämä. Mutta mikä oli hienoa tässä meidän startissa? Niin, vaikka me ollaan asuttu samassa kylässä, niin me ei olla koskaan treffailtu semmoisia ihmisiä, joka olisi mun ystävä, joku poika, joita hän on treffannut, tai joka olisi Ritan ystävä. Joo, tyttä. Meillä ei ole semmoisia, niinku, että se oli tosi hieno juttu. Että niinku häirittisi, että heitä on jo ollut semmoinen yhden kaverin kanssa. Että se oli tosi jännä, koska siis me ollaan täällä seudulla niinku oltu ja menty ja näin. Mutta toki, sehän vaikuttaa se, että meillä tahoilla me oli oikeasti muuteltu pitkässä parisuhteessa. Elikkä eihän mä oon niin kuin mun aikuisikääni mennyt ja sinkkuna tuolla. Ensinnäkään mä en ole ikään ollut Tinderissä, niin kuin ei hänkään. Ja anyway, mutta siis, että ei me olla tuolla niin kuin kahlattu menemään koko aikuisikä. Itse asiassa mun täytyy tähän sanoa yksi pikkuvinkki. Että kun mä tossa sinkkuna ehdein ole ennen Akiin semmonen 3 vuotta, oli siinä mulla yksi parisuhdekin ja oli tapailu ja deittailu. Niin kyllä mun täytyy sanoa, että aina kun mä tapasin jonkun ihmisen ja se sanoi mulle, että ei hänellä ole oikein ollut mitään suhteita eikä hänellä ole sillä lailla parisuhteita takana ja hän oli vaikka mun ikäisenä 30. Se aina niin kuin pikkusen mun lähti hälytyskellot soimaan, että hetkinen, tää kaveri ei ole niin kuin ikään pystynyt luomaan mitään parisuhdet. Niin mulle se on niin kuin, mulla oli pitkä miinus heti semmoisen kaveri kohdalla. Joo, se et on. Enemmän mä niin kuin aina tykkäsin, jos joku sanoi, että hänellä on pitkä parisuhde takana ja näin. Mun mielestä niin kuin pelkästään sinkkuna elänyt ja on yli 30, niin mä en edes halua tietää, että mitä siellä niin kuin kaikkea meneillään. Mm-hmm. Se oli mulle heti semmoinen, niin kuin, että kun hänkin mä tiesin, että hän on pitkä parisuhde ja näin, niin se herättää mulle ainakin niin kuin naisena semmoista kunnioitusta. Kyllä mä oon ollut aina semmoinen niin kuin parisuhdeihminen, että mä oon tykännyt jakaa elämäni toisen ihmisen kanssa ja halunnut aina aidosti rakentaa sen toisen ihmisen kanssa. Ja toki siinä nuoruudessa on mennyt sitten niitä suhteita, että sun omaan kasvuun ihmisenä, sun omaa muuttumiseen ja että sä oot tullut täksi ihmiseksi, miksi sun kuuluu tulla, niin siihen kuuluu välis ne parisuhteiden menetykset, ne lommot ja sä käyt niitä asioita läpi. Tänä päivänä sitten, kun meidän suhde alkoi, kun se siltä sunnuntai-ajelulta alkoi. Itse asiassa 8. joulukuuta 2013, se on myös mun isän kuolinpäivä, että meillä on tämmönen niin kuin kynttilä palaa monestakin syystä siinä päivänä.
maanantaina, no se ilta meni vielä sillä lailla, että me viestiteltiin paljon ja mä vielä kerran kävin sit illalla hänet hakemassa, kello oli 12:30, niin käytiin siellä Porin kirvat ja sillä lailla ja lunta hipsutteli siinä ja katseltiin toisiamme silmiin ja tuntui niin hienoltakin helmöin, niin että se koko alku. Ja sit mä vein se vielä Ritan kotiin ja seuraavana aamuna sillä piti olla tentti, joka meni perseelleen. Hänen takia. Minun takia, niin mä otan siitä vastuun. Ja sitten me painettiin siitä aamupalalle. Hän meni vetää sen illan jumpat vielä. Mä tein hänelle iltapalaa. Hän tuli sitten maanantai-illalla siis mun luokse. Siis me oltiin aamupalalla, me oltiin lounaalla, vokkilounaalla. Sä toit mun iltapäiväajelulle kotiisi. Annoit ensimmäisen pusun vasta silloin annon keskellä sillä kirkasta päivää. Ei. Omassa eteisessä. Kauhea kielimokkelo. Miltä tuntui? Ihanalta. Ai, sitten mun oli pakko lähteä illaksi hommiin. Ja sitten hän sanoi, että no, tuu sit iltapalaa, kun oot saanut ne työs hoidettua. Ja sit kun mä olin kotona suihku, tietysti kato pesi tukkaa ja kato kaikkea, koitin tultaan siellä freesin, niin hän jo soitteli, missä sä nyt viivyt? Kyllä, ja kotiin tota noin, sieltä. Ja sitten sit mä tulin tänne näin Akin luo. Ja sitten sen päivän jälkeen itse asiassa sitten en ikinä enää mennyt sinne mun omille kämpille. Joo. Se oli niinku siinä. Se oli saman tien niinku nalkki ja lukkokin. Kyllä. Kiitos, kun jaksoit kuunnella tämmöisen pitkän pätkän meidän introa, että ketä me niinku ollaan, tai siis niinku just, että ketä me ollaan, että minkään omiin lapsuuteemme menty sen enempää, vaan kuka on Rita Jaaki meidän parisuhteesta, miten kaikki on syntynyt. Kiitos, kun jaksoit kuunnella. Ja hei, kyllä me haluttaisiin vähän kommenttia tähän videon alle. Edelleen tilaa kanava, jos et ole vielä tehnyt. Subscribe. Ja sitten niin paina vähän peukkuu, kommentoi meidän video myös. Pistä sinne vaikka vinkkiä, mitä haluaisitte, että me kuvataan ja mehän sitten toteutetaan niitä. Moikka! Ciao! Hyvää mieltä!